Ei taas. What? Halo? Miksi mun kamera heilu? Mitä tapahtuu? Täällä yhtäkkiä spawnasi jotain tämmösiä... Mitä nää on? Magmapalloja. Try to touch. No mitä sä kuvittelit tapahtuu? Hanski! Mitä voi tehdä? Suihkuu? Ei voi olla. Go here. Go here. Go here. Go here. Ei, nyt se on ihan hiiltynyt jo. Soita palokunta. Soita. Ei tää voi päättyä näin, eihän. No! Et tule sinne! Pois mun tontilta! Get the f*** out of my property!